Statin taloussankari Junior on mobiilipeli, joka sopii 3-6-luokan oppilaille. Pelin ympärille rakentuva oppimiskokonaisuus käsittelee talouden, ympäristön, vastuullisen kuluttamisen ja ilmastonmuutoksen teemoja erilaisten oppilaan eteen tulevien valintatilanteiden kautta. Pelin aikana oppilas tekee kuluttamiseen ja rahan käyttöön liittyviä päätöksiä, jotka näkyvät rahamäärän ja ympäristöpisteiden kertymisenä. Näiden lisäksi pelaaja kartuttaa hyvinvointipisteitä. Peliä tukeva ja opetussuunnitelmaan pohjautuva oppimiskokonaisuus koostuu valmiista opettajan materiaaleista ja oppituntisuunnitelmista 3-45 minuutin oppitunnille. Taloussankari Junior tarjoaa erilaisen ja hauskan tavan opettaa ja oppia. Oppimiskokonaisuus vastaa useisiin opetussuunnitelman laaja-alaisiin tavoitteisiin, minkä lisäksi siinä on huomioitu oppiainekohtaisia sisältöjä ja tavoitteita. Peli on helppo ottaa käyttöön kaikilla laitteilla ilman erillistä sovellusta, eikä maksuton peli edellytä rekisteröitymistä. Opettajan materiaalit sekä pelin löydät osoitteesta taloussankarijunior.fi. Tervetuloa pelaamaan!